Niin. Mä puolustan mukaan. Niinhän minäkin. Niin. Miksi yritit? No aivan sama. Minä puolustan sinua. Niin. Mitä? Mitä? No, Niinhän sä teikki. Ja sä kyllä pääset pois sieltä vankilasta vielä 6 vuoden päästä. miten? No en tiedä. Mikä oikeus? Mikä oikeustyyppi? Mitä? Kertokaa mullekin. Eihän. No se ei ole totta. Ei, minun ei saa Ei, älkää viekää. Yritäpäs. Ettepäs. Apua, mä jouduin vankilaan. Autakaa,